Pörsän näkyy. Ajat soppaa ja sitä kolikkoa taskussa. Sitä kaukaa katsottiin, että autoteillä joku mutkittelee ja sitten jättiin sen lähemmäs, niin sinähän tämmönen isäntä ajeli keskellä ajokaista ihan mutkille pyörille ja takapuoli paistoi niin reilusti yli puolen väliin. Teisikö se vähän kyselle kuulumisia? Päivää! Onko vielä pitkä matka? Onhan. Mene sinne. Menehän heti seuraavasta risteyksestä tuonne pyörätien puolelle. No niin. No niin, nyt kato. Suunta on oikea, mutta... Vauhtinen kuin kaskas. Ajohan oli niinku vaarallisen holtitonta, että tietenkin olisi ollut niinku halu se pyssäyttää ja sanoa, että taluttaa tuossa kunnossa pyörää. Sieltä se tullut. Hei, pyssäytäpä, pyssäytäpä. Ei voi, ei voi! Ei kertaakaan. Ei tuo olisi pysähtynyt muuta kuin piikkimatolla, jos sille. No, meidän puolesta tavoite on saavutettu, eli saatiin tämä liikkuva pajatso tuonne pyörättiin. Vävypoka aillista.